Joo, eli minun nimi on Essi Taino ja olen projektisuunnittelijana Non-Toxic syrjimätön pelikulttuuri-hankkeessa. Ja voisin aloittaa vähän tästä hankkeen taustoista, jos tämä ei osalle ole vielä tuttu. Eli Non-Toxic syrjimätön pelikulttuuri on vuodesta 2017 asti ollut hanke, joka on ollut kolmessa eri kaudessa toistaiseksi, ja nyt on menossa se kolmas ja viimeinen kausi hankkeella. Ja tämä on valtakunnallinen hanke, jossa pelikulttuuria ja pelitoimintaa kehitetään kaikille avoimeksi ja turvalliseksi vihapuheesta ja häirinnästä vapaaksi harrastukseksi. Ja meidän tavoite on vaikuttaa just nimenomaan pelikasvattajiin, eli vanhempiin, opettajiin, nuorisotyöntekijöihin, järjestöjen työntekijöihin, e-sports-organisaatioihin ja vähän kaikkiin muihinkin niin kuin aikuisiin, jotka ovat tekemisissä nuorten parissa ja pelikulttuurin parissa. Ja ideana on, että hanke niin kuin tuottaa tutkimusta sekä työkaluja, joita kasvattajat voivat sitten käyttää siellä omassa työssään. Ja meillä on myös tarkoitus kouluttaa vähän näihin ilmiöihin ja näihin asioihin, mitä täällä taustalla niin kuin vaikuttaa. Ja meillä on nyt viimeisellä kaudella menossa erityisesti semmoinen vaihe, jossa me yritetään saada enemmän vähän niin kuin nostettua näitä, mitä hanke on jo tehnyt tähän mennessä. Ja sen lisäksi myös juurruttaa ja tuoda enemmän niin kuin näkyväksi sekä jaettua se tietoa, mitä meillä on, jotta se jäisi vielä sitten käyttöön myös hankkeen lopussa. Ja meillä hanke on nyt tämän vuoden loppuun asti vielä pyörimässä. Eli jos kiinnostus nousee tämän striimin aikana tai haluaa, että tullaan vaikka kouluttamaan tai puhumaan tietyistä aiheista, tai jos tulee vaikka ihan kysyttävää yhdenvertaisuuteen ja pelaamiseen liittyvistä asioista, niin meille voi laittaa siitä viestiä. Tosiaan vielä syksy ollaan tässä mukana ja toivottavasti saadaan vähän näkyvyyttä ja muutakin tähän hankkeen tekemille julkaisuille ja yhteistyökuvioille. Ja se, mitä mä halusin nyt tässä tänään tulla enemmän niin kuin esittelemään, mä käyn nyt vähän tässä nyt läpi, mitä niin kuin hanke on tämän kauden aikana muutenkin saanut aikaiseksi, ja sitten teen vielä erityisen noston tuosta meidän tulevasta oppaasta. Eli tänä kautena, joka alkoi viime syksynä, niin me ollaan tehty yhteistyötä pelikulttuurin tutkimuksen huippuyksikön kanssa, ja he ovat tuottamassa meille tutkimusta siitä, miten toksiset pelaajat ymmärtävät oman toimintansa. Eli he ovat olleet keräämässä materiaalia toksisten pelaajien kokemuksista, heidän pelikäyttäytymisestään, ja myös sitten tästä ovat tekemässä sitten niin kuin kaikille avointa tutkimusartikkelia. Ja se toivottavasti tulee silleen luettavaksi tai jollain tavalla saavutettavaksi nyt syksyllä, mutta tässä vähän vielä katsotaan niitä aikatauluja sen julkaisun kanssa. Tämän lisäksi me ollaan nyt kevään aikana hankkeen puolessa tuotettu semmoinen yhdenvertaisempi kuvapankki, joka tulee osaksi Seulin, eli Suomen elektronisen urheilun liiton kuvapankkia, jossa on enemmän semmoista inklusiivisempaa kuvamateriaalia erilaisista pelaajista. Eli me ihan niin kerättiin kasaan ryhmä nuoria eri taustoista ja käytiin heidän kanssaan ottaa sitten tämmöisiä valokuvia erilaisista pelitilanteista. Ja oltiin myös Assuilla ottamassa niitä kuvia, että siellä näkyy ihan semmoista kunnon LAN-toimintaa myös taustalla. Ja se on tosiaan tulossa Seulin kuvapankin alle jossain vaiheessa ja kaikki pääsee ihan ilmatteeksi käyttämään niitä valokuvia. Tämän lisäksi me ollaan kehitetty häirintäyhdyshenkilötoimintaa, eli ollaan tehty semmoinen häirintäyhdyshenkilökoulutuspaketti, joka on nimenomaan ajateltu. Joo. Näkyykö toi mun esitys kunnolla tuossa? Joo, näkyy kyllä ihan hyvin Joo, täällä hyvä. keskustelua seuraavan kanssa. Jes, hyvä. Kiitos. Tosiaan ollaan tekemässä häirintäyhdyshenkilöpaketti, joka on tarkoitettu nimenomaan digitaalisen peliympäristössä oleville aikuisille ja toimijoille. Ja se on tällä hetkellä nyt pilotoitu Vektoraama-tapahtumassa ja syksyllä tulee sitten niin kuin osana Seulin tarjoamiin koulutuksiin ja muutenkin pääsee siihen tutustumaan sitten vähän enemmän. Mutta nyt mä voisin siirtyä itse tähän asiaan. Eli
tämmöinen julkaisu kuin Aloittelijan opas yhdenvertaisempaan pelitoimintaan. Ja tämä on ollut nyt meillä tämmöinen vähän isompi projekti tässä kolmannen kauden aikana, johon me on haluttu vähän niin kuin kiteyttää kaikki tämä hankkeen niin kuin osaaminen ja toiminta ja jollain semmoisella tavalla, mikä on mahdollisimman helposti niin kuin saavutettavissa mahdollisimman monille pelikasvattajille ja myös heille, jotka ovat kiinnostuneet pelikasvatuksesta, mutta eivät ole ihan valmiita vielä, että mistä aloittaa. Ja aloittelijan oppaaseen tulee jonkin verran vähän siitä niin kuin käsitteiden taustoista, sieltä tulee sitten myös ihan konkreettisia työkaluja ja sen ajatus on vähän niin kuin tarjota semmoista jonkinlaista kosketuspintaa siihen, että mistä voisi lähteä sitä omaa toimintaa kehittämään yhdenvertaisemmaksi ja mitkä on ne asiat, mitä niissä on hyvä huomioida. Se julkaisutilaisuus on Kanunan verkostot vesillä tapahtumassa Lahdessa elokuun lopulla, mutta sen jälkeen se tulee myös ihan avoimeen levitykseen verkossa PDF-tiedostona. Et tuolla julkaisutilaisuudessa on muutamia ihan fyysisiä kopioita mukana, ja niitä todennäköisesti ehkä jää vielä sitten sen jälkeenkin, mutta tarkoituksena olisi, että toi olisi mahdollisimman saavutettavassa muodossa myös verkossa, että kaikilla olisi siihen pääsy. Ja oppaassa ollaan tekemässä myös äänikirja ja pieniä semmoisia videonostoja sitten, jotta se voi sitten niin kuin lukea mahdollisimman monipuolisella tavalla. Ja siitä tulee myös englanninkielinen ja ruotsinkielinen versio, että jos on yhtään niin kuin yhteistyökumppaneita ympäri Eurooppaa tai jossain muualla, niin heille voi myös sitten niin kuin tarjota vähän materiaalia, että minkälaista tämä yhdenvertaisuustyö Suomessa tällä hetkellä on ja mitä on hyvä huomioida sitten yhdenvertaisuusasioissa pelikasvatuksen osalta. Ja seuraavassa nyt näkyy vähän tämmöinen tarkempi sisällys, eli mitä sieltä oppaalta voi odottaa. Ja tuossa vieressä on myös esimerkki yhdestä meidän kuvapankin valokuvasta. Eli siinä on meidän nuoret, jotka olivat mukana siellä valokuvaussessioissa, joita järjestiin pari kappaletta. Ja sisällyksestä sen verran tosiaan, eli siellä haluttiin keskittyä vähän niin kuin kolmeen eri osa-alueeseen. Koettiin, että nimenomaan tuo pelikasvattajuus, eli aikuisen oma suhtautuminen pelaamiseen ja ne omat taidot siellä taustalla, niin niitä on hyvä jollain tavalla myös käsitellä tässä. Että ei mene pelkästään siihen ihan työkaluihin, vaan että siinä nousee myös semmoinen itsereflektio ja vähän pohdintaa siitä, että minkälainen minä olen itse pelaajana ja mitä sitten sen kautta mä tuon myös sille nuorelle tai lapselle, jota siinä tuen siinä tilanteessa. Ja siihen haluttiin myös lisätä sitten tämmöisiä niin kuin organisaation työkaluja myös taustalle, eli erinäisiä tuommoisia niin kuin yhdenvertaisuussuunnitelma, eettinen ohjeisto, kaikkia muita, mitä niin kuin, millä pyritään sanottamaan sitä, mitä se yhdenvertaisuustyö siellä oman organisaation tai toimijan tai muun toiminnan taustalla on. Että se on tehty näkyväksi, ja sitten sillä on jonkinlainen merkitys, ja sitten kaikki työntekijät ovat myös tietoisia siitä, että mitä heiltä toivotaan. Ja kuten huomaan, niin tuolla on myös tunnetaidot nostettuna yhdeksi osa-alueeksi. Tässähän aikaisemmin oli just puhumassa sieltä HUMAKin pelikasvatuskurssilta pari henkilöä, ja siellä nousi, ja siellä niin kuin nytten, kun mekin oltiin mukana siinä nytten keväällä, niin siellä nousi juuri erityisesti keskustelua siitä tunnetaitojen merkityksestä pelikasvatuksessa ja myös siitä, että miten niin kuin kasvattaja itse käsittelee niitä omia tunteita niissä haastavissa pelitilanteissa ja miten sekin voi vaikuttaa sit siihen niin kuin yhdenvertaisuuden kokemukseen. Et jos on vaikka hankaluuksia kohdata tietynlaisia pelaajia tai tietynlaisia pelitilanteita, niin sit se voi myös luoda sellaista niin kuin turvatonta ilmapiiriä niille nuorille tai lapsille, jos kasvattaja itse ei ole ihan tietoinen siitä, että miten hän sitä tilannetta käsittelee. Ja tämän lisäksi toinen iso alue on tietenkin se turvallisempi tila itsessään. Ja mehän puhutaan nimenomaan turvallisemmasta tilasta, ei turvallinen tila, koska ikinä ei voi taata siitä, että tila on täysin turvallinen, koska ihmiset toimii eri tavoilla ja vaikka me kuinka paljon pyritään vaikuttamaan siihen tilan turvallisuuteen, niin siellä voi aina tapahtua jotakin, mutta se, että kuitenkin tavoitteellisesti pyritään ehkäisemään
syrjintää ja häirintää, niin se on jo erittäin merkityksellistä ja se on se oikea tie siihen kohti turvallisempaa tilaa. Ja me käsitellään tässä oppaassa tosi tarkasti myös, että miten voi lähteä se turvallisempaa tilaa luomaan sinne omaan pelitoimintaan, mutta halusimme myös nostaa sen, että miten sitä voisi tarjota esimerkiksi digitaalisissa ympäristöissä, Discordissa tai muussa verkossa olevassa toiminnassa. Siihen kuuluu myös tämä meidän niin kuin häirintäyhdyshenkilökokonaisuus, eli meillä on sinne vähän lisätty sitä koulutusta, ei koko koulutus tietenkään, mutta niin kuin osia siitä, että mikä on niin kuin häirintäyhdyshenkilön merkitys siellä pelitoiminnassa ja missä tilanteissa se voisi olla hyvä mukana ja niin edelleen. Siellä on myös nostettu sitten myös tuota esteetöntä ja saavutettavaa pelitilaa. Ja esteettömyyshän on yleisestikin sellainen, mitä kohti niin kuin moni toiminta on menossa. Ja sitä puhutaan paljon enemmän nykyään, mutta se on myös tärkeä siihen turvallisemman ilmapiirin luomiseen. Että se hoituu siellä kunnolla. Tämän lisäksi sitten kolmas tämmöinen niin kuin isompi otsikko, jonka alle laitettiin työkaluja, on viestintä, joka on just se, mikä näkyy sitten sinne asiakkaalle päin. Ja se on myös sitten erityisen tärkeää siinä, että vaikka olisi kuinka paljon hienoja ideoita tai sääntöjä tai turvallisempaa tilaa tai suunnitelmaa, niin jos se ei näy sinne kävijälle tai asiakkaalle päin viestinnän kautta, niin sittenhän sillä ei ole minkäänlaista merkitystä loppujen lopuksi, koska tieto ei kulje. Joten viestinnässä on hyvä huomioida sitten myös se, että se tieto on oikealla tavalla viety eteenpäin ja miten sen sitten saa kerrottua sinne kävijöille. Ja sitten meillä on vielä ihan lopuksi siellä linkkivinkkejä ja myös ihan tuollaisia niin kuin malliesimerkkiä, mallipohjia siitä, että miten näitä suunnitelmia voi tehdä. Ja tukeaksemme sitä yhdenvertaisempaa viestintää, niin meillä on myös sitten syksyllä jaossa non-toxic-tarroja ja non-toxic-julisteita, joiden tarkoitus on olla vähän niin kuin semmoinen syrjinnästä vapaa alue, pallukka, jota on näkynyt joissakin toiminnoissa, mutta nimenomaan niin kuin pelitoiminnan näkökulmasta. Eli nämä on sellaisia, mitä voi laittaa vaikka sinne pelitilan seinälle tai pelitoiminnan taustalle näkymään, jotka kertoo siitä, että toiminnassa huomioidaan yhdenvertaisuusasiat ja että ne on jollain tavalla sitten myös esillä siellä, ja niistä pidetään huolta. Tämän lisäksi todennäköisesti meillä on myös tulossa vähän muitakin tuoteyllätyksiä, mutta niistä sitten mahdollisesti enemmän syksyn tapahtumissa. Ja tässä sitten vielä info siitä, että mistä meidät tavoittaa, jos haluaa meidän kanssa keskustella tai jos haluaa tilata jonkinlaista koulutusta. Ja tosiaan, jos seuraa tuota meidän Twitteriä, niin sitä kautta saa myös sitä tietoa, että mistä tuon oppaan voi ladata sitten elokuussa. Mutta pyritään saamaan se mahdollisimman moneen paikkaan jakoon sitten siinä vaiheessa, jotta se niin kuin saavuttaisi mahdollisimman paljon ihmisiä. Ja jos kaipaa vaikka jotain omaa koulutusta jostain tietystä työkaluista tai enemmän sellaista vaikka keskustelua tai haastamista tai muuta, niin meihin voi olla yhteydessä ja voidaan sitten niin kuin käydä niitä asioita läpi, mitä haluaa tietää enemmän. Mutta joo, mulla taisi esitysaika olla tässä. Kiitos kaikille ja pidetään yhteyttä ja nähdään.